Asiakkaamme usein kysyvät, mikä on paras suoja auton maalipinnalle. Uudelleenmaalaus on pitkäkestoinen ja kallis prosessi. PPF-suojakalvo, onko se toimiva ratkaisu vai huijaus? Mennään testauksen pariin. Tässä on meidän apukaverit. Katsotaan, miten kalvo suojasi maalipintaa. Niin kuin näkyy, kalvo pärjäsi hyvin testissä ja se on paras suoja auton maalipinnalle. Kiveniskut, lumiharjan naarmut, parkkipaikkaonnettomuudet, ne eivät enää huolestuta. Nykyaikaisissa autoissa maalipinta on herkkä vaurioitumaan. Auton suojaaminen PPF:llä on fiksu valinta. Ota meihin yhteyttä ja kysy tarjous.